esiintyy. Silloin laulut kutsukoon, tuijottelut tuokioon. Käy Muumilaaksoon, käy Muumilaaksoon. Muumitalon asukkaat, seuraksesi kohta saat. Pääset mukaan viidakkoon, taikapilvi karkeloon. Nyt Muumilaaksoon, nyt Muumilaaksoon, nyt Muumilaaksoon, nyt Muumilaaksoon, nyt Muumilaaksoon, nyt Muumilaaksoon. Pa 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 ma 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 pa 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 ma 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 pa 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 ma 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 pa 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 ma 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 pa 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 ma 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 ma. Muumipeikko nukkuu syvää unta. Samoin muumipappa ja muumimamma. Muumit ovat niin järkeviä, että nukkuvat aina koko talven. Heidän esi-isänsä vuosisatojen takaa tekivät samoin, ja muumit ovat perinnerakkaita. Nyt tapahtuu kuitenkin ennen näkemätöntä. Muumipeikko herää, eikä saakaan enää unta. Mitähän kello on? 2:17. Iltapäivällä luulisin, vaikka eihän sillä ole väliä, kun nukkuu talviunta. Kello onkin pysähtynyt. Ai. Kylmää ja hämärää. Äiti, ole kiltti ja nouse. Isä. Äiti, minä heräsin yhtäkkiä enkä pääse uneen. Kummallista. Eihän talviunesta kuulu herätä. Oho. Lunta. Muumitalo on hautautunut kinoksiin. Oi. Tämä ei ole Muumilaakso. Hiiren hiljaista. Mikä se on?
Ehkä minun pitäisi palata kotiin. Ei, kotona on vielä pahempaa, kun kaikki nukkuvat ja huonekalut ovat pölyisiä. Jos edes Nuuska Muikkunen olisi täällä, mutta hän on kaukana etelässä. Mikä kumma tuo ääni on? Au! Ai. Nosta laatikko, kuka oletkin. Tuo äänihän... Sehän on Myy. Muumipeikko, mitä sinä täällä teet? Mitäkö teen? Kuulin merkillistä valitusta ja tulin katsomaan, mistä se tuli. Sitten sinä syöksyit kuin pyörremyrsky minua päin. Kyllä minä sen tiedän, Tollo. Mutta mitä teet hangessa? Mikset sinä nuku talviunta niin kuin muutkin? En minä tiedä. Minä vain heräsin. Miksi olet laskemassa liukumäkeä? Sinun itsesi pitäisi olla nukkumassa. Minäkin heräsin omia aikojani ilmeisesti siksi, että voisin paimentaa sinua. Yritin herättää sisarenikin, mutta hän vain kuorsasi. Minä pidän lumesta. Minä en. On kylmää ja liukasta ja liian valkeaa ja hiljaista ja lunta on joka puolella. Minäpäs näin mörön. Ai sen karmivan hyytävän hirviön. Mörön pitäisi tuntea olonsa kotoisaksi tässä säässä. Mörkö oli muuten vuorella. Mörön äänen minä sitten kuulin. Harmi, mörkö on niin hyytävän kylmä, ettei minun tee mieli edes puraista sitä. Tuolla mörkö on. Minä sain vilunväristyksiä. Sehän on luonnollista lumihangessa. Mörkö minulle aiheutti vilunväristykset. Katso nahkaani. Se näyttää erilaiselta kuin kesällä. Eikö näytäkin? Mutta ei minun viluni johdu lumesta, vaan möröstä. Minäkin pelkään. Se maistui. Juo niin paljon kuin tahdot. Keräsimme äidin kanssa viime kesänä enemmän vaapukoita kuin koskaan ennen. Kiitos. Auta minua saamaan tuo alas. Hopea tarjotinko? Niin, Minkä ihmeen takia? että voi laskea mäkeä senkin, Tomppeli. Tarjotin on meidän perhekalleutemme. Jota ette ikinä käytä. Kiillotettu tarjotin on paljon parempi mäenlaskuun kuin huteera pahvilaatikko. He nukkuvat huhtikuuhun asti. Ajattelen yhä, että oli hirvittävän epäreilua, että minä heräsin. Mitäs me nyt teemme? Minä lähden katsomaan merta. Älä, meren päällä ei ainakaan ole lunta. Eiköhän se nyt kelpaa jäärouvalle. Jumperi, Mikä nyt on hätänä? unohdin tarjottimen. Mihin sinä sitä nyt tarvitset? Ei siitä ole laivaksi. Voi kyllä on. Mitä tarkoitat? Nyt sinä näet meren. Kaunis mereni on jäässä. Meren päällä voi liukua. Mikä tuo on?
Tuutikki! Kas, mitä kuuluu? Etkö sinäkään nuku talviunta? En ole ehtinyt nukkua kuukausiin. Pikku My ja minä heräsimme vasta, emmekä keksi tekemistä. Käyttäkää mielikuvitustanne. Yritetään. Minä en ole ennen nähnyt jäätynyttä merta. Oletko sinä tehnyt hevosen? Olen. Saako ratsastaa? Et saa. Olen muovannut hevosen jäärouvaa varten. Ai häntä varten? Kai olet kuullut jäärouvasta? Olen minä. Hän on hyvin kaunis, mutta se, joka katsoo häntä silmiin, muuttuu jääksi. Jäärouva on häijyakka. Niin on. Eikä kevät uskalla tulla niin kauan kuin jäärouva on täällä. Ratsastaako se jäärouva tällä hevosella sitten tiehensä? Niin minä ainakin toivon. Hän nelistää pohjoiseen ja sitten hän palaa vasta seuraavana talvena. Hevonen ei näytä kovin tukevalta. Niin, siksi valelenkin hevosen vedellä. Pakkanen tekee siitä kivikovan. No, milloin jäärouva tulee? En tiedä, tänä iltana ehkä. Sää tuntuu olevan kylmenemään päin. Tuutikki, mitä auringolle on tapahtunut? Milloin se tulee näkyviin? Aurinko on nyt etelässä ja lämmittää nuuskamuikkusta, mutta pian se tulee takaisin ja näkyy joka päivä hiukan kauemmin. Hyvä. Mutta tänä iltana on täysikuu. Ihailkaa sen paistetta. Hieno juttu. Sitten minä näen hakea tarjottimen. Minkä tarjottimen? Muumimamman hopeatarjottimen. Kiinnitän siihen purjeen ja sitten seilaan sen kanssa jäällä. Jätä se huomiseksi. Minä en jätä huomiseen mitään, minkä voin tehdä tänään. Jäähän voi yhtäkkiä vaikka sulaa. Minä pidän tästä asumuksestani, varsinkin värillisistä ikkunaruuduista. Pappa on rakentanut uimahuoneen. Hän tulee iloiseksi, kun kuulee, että asut täällä. Meidän pappa, se on niin taitava. Häneltä syntyy uimahuone, joka kelpaa vaikka talvikäyttöön, äiti varmaan sanoo. Etkö sinäkään nuku talviunta? Hei häivy, kammottava jäärouva on tulossa. Ja jos hän katsoo sinua silmiin, jäämetyt jääksi. Pois, pois. Muumipeikko, Tuutikki, kuulkaa! Tuutikki, Muumipeikko! My, olemme täällä. Mitä ihmettä te siellä teette? Tuutikki on täällä onkimassa. Hän aikoo keittää meille päivällistä. Sitten aloitankin jääpurjehduksen heti. Menen katsomaan, mitä My tekee äidin tarjottimelle. Mene vain. Kala syö. Karkasi. Voi pojat, että jään alla on koleaa. Miten sujuu, pikku My? Kyllä tästä kalu tulee. Miksi jään alle mahtuu olemaan? Siksi kai, että vesi on matalalla. Miksi jää vajoa? Jää ei vajoa siksi, että se on kiinni rannoissa. Niin minä arvelisin. Järkeenkäypä selitys. Tuutikki syö kuulemaan joka ikinen päivä kalasoppaa. Menen katsomaan, joko hevonen on jäätynyt. Älä jätä häntää oven väliin. Ai! Ei taida olla tarpeeksi kova. Hevonen menee varmasti rikki, jos jäärouva yrittää ratsaille. Tuli hyytävän kylmää yhtäkkiä.
Mörkö. Älä vain sano, että haluat ratsastaa. Parempi ettet yritä. Ratsu on nimittäin tarkoitettu jäärouvalle. Kukaan ei osaa sanoa, mitä jäärouva tekee, mutta luultavasti hän katsoo silmiin. Jäärouva tuntuu olevan liikaa möröllekin. Hevonen on muuttunut jääksi. Eikä ollut upeaa! Oli, vanha tarjotin aivan kiisi. Tahdotko kokeilla? Ole liian painava. Tule jo sisään. Kalasoppa on valmista. Ei se kylmänä maistu. Pidä soppa kuumana. Minä lähden taas. Etkä? Ja miksen? Etkö muista? Kerroinhan, että jäärouva voi tulla. Juhu. Mutta minä tahdon nähdä hänet. Ei minua pelota yhtään. Minä osaan varoa. Myy! Entä jos hän katsoo sinua silmiin? Minä en päästä häntä kohtaamaan katsettani. Entä jos hän onkin nopea, etkä ehdikään väistää? Katsotaan jäärouvaa uimahuoneen ikkunasta niin, ettei hän näe meitä. Oi. Vikkelästi takaisin sisään, Myy. Siellä hän nyt on. Minä tahdon nähdä jäärouvan. Myy! Et saa mennä! Myy! Tule takaisin! Mitäs nyt? No pysytään nyt edes me sisällä turvassa. Jäärouva. Minä näin jäärouvan kasvot. Minä näin. Toivottavasti Myy selviää. Niin, Myy tekee aina tuollaisia temppuja. Hän on kerta kaikkiaan sellainen. Toivon, ettei Myylle käy kuinkaan. Pitäisi vain suunsa kiinni.
myy. Kiltti pikku myy, herää. Myy. Myy, kulta, herää. Ei enää hätää, Myy. Me hieromme sinut äkkiä sulaksi. Au! Sinä valtat minun jalkani! Myy, olet taas keskuudessamme. Niin Myy tosiaan oli. Pikku Myy ei tästä maailmasta hevin häviä. Ei muumitaloa lukita yöksi, hei muumit. Kun hämärä hiipuu jo tähtien vyöksi, hei muumit. Karkeloi kansa ja kunnailla soi, muumeilta elämää oppia voi. Hei muumit, hei muumit. Ei muumitaloa lukita yöksi, hei muumit. Kun hämärä hiipuu jo tähtien vyöksi, hei muumit. Karkeloi kansa ja kunnailla soi, muumeilta elämää oppia voi. Hei muumit, hei muumit, hei muumit.